pinni tuota, veripukama pinni. Veripukama pinni, joo. Veripukama pinni. Joo. Mutta se vapsi kävi on muuten hyvä, kun mä muistan sen, kun Tommi tuli saunaan, se veti niskaansa sitä. Se koitti esittää, että ei tässä mitään hätää, kun se tuskin saa hierosta niskaa ja mun saunassa. Mitä sanoi vaan, että ei pysty olemaan. Vittu mä nauran, niin saatana! Kahvelle ja vetää vähän viinaa, niin homma toimii! Vasaralla on lyöt sen sitten. Vasaralla hakataan ämmin ja tissin kimppu. Juutaan pöytäjä sitten. Mä en ole nyrkillä kohta, mä hakkaan ne irti vittu. Kuolitten itteni, saatana. Ai vittu. Moro. Mun pitää oikeesti lähteä noita... Ajo leuka. Tarvii vaan eikä käydä kusella, että katsotaan mikä toi reikä. Niin joo, pillureikä kusella. Niin. Vittu, mun pitää ottaa oikeesti kuva siitä, mä lähetän sulle tuosta... Niin kuin poskien välistä olemassa vinnistä. Pistä kuva vaan. Ai vittu, mä hajoo leukka ja saa leukka. Vittu, mä niin, ei vittu, ei pysty enää. Lähdetäänkö mä sen leukaa? Joo. Vinni. Eikö? Arvo, olisiko se hieno, kun sä heräisit aamulla? Mulla on sulla leukas.